Otanko niistä se kiekko, kisa? Flippaa. No G-Star muuten lentää. Niin, mutta toika ei siis flipannu edes yli. Ennen kuin mennään tuohon videoon, niin tällainen giveaway. Mä annan tällaisen Innovan uuden lippiksen sekä siippestämpätyn kiekon jollekin. Arvotaan pääsen mukaan silleen, että tykkää tästä videosta, tilaat mun kanavan ja laitat kommenttikenttään, että mikä oli susta tämän videon paras heitto. Näin. No niin, ja sitten videon pariin. Hei, tervetuloa takaysille Acemanin kanavalle. Tänään me jatkamme videoa, jonka me aloitimme Jaani Spin Doctor Länsion kanssa. Tervetuloa Jaani. No niin, eli tää tokarundi, takaysi, me vedetään ei nopilla vaan yksi kiekko backista. Me heitetään koko loppurundi vaan yhdellä ja samalla kiekolla. Minkä kiekon sä valitsit? En mä tiedä. Mulla on Rocky, mulla on Envy, mulla on Leopard 3, mulla on Eagle. Mä en ota ainakaan mitään distance driveria. Mä otan KC Rocky. Mä luulen, että sillä saa kaiken mitä mä haluan. Mä pystyn heittämään tuota tarpeeksi pitkälle ja sitten putitkin toivon mukaan menee. Noniin, mikä siinä? Joo. Meitsi ottaa... No varmaan otan tän Beast. Star Beast. Se on alivaka, eikö? Onko se alivaka? No tää on sellainen aika suora. Okei. Okay. Noniin, sä saat ottaa tää kerran. Sun kanavakin. Noniin. One Disc Challenge. Ai ai ai. Nyt on lämmin. Oh. Tuli hyvä jatkopaikka. Siitä on niinku helppo hittää koriin. Oh. Siitä vaan. Aika vakaa roki. Ihan sairaan ylivakaa. Huh. Mä pääsen maanperässä putilla jo tossa, että no siis Star Beast tosiaan vähän oli liian tiukka mun fore, että tiukka on parempi kuin liian löysä. Tässä on jo ainakin. No niin. Tää ottaa nyt haaraputti sitten ikävä kyllä, mutta pahoittelen. Hei, millä kiekon sä heityt? Vähän tuli niinku itestään tuo putteri käteen. Ei niinku yhtä. Kuinka pitkään sä jaksit vedättää tuota? Joo. Ei. Noin ei saada birdia. Noin saadaan paari. Hyvä haku. Ei voi sanoa muuta kuin hyvä haku. Paari ja sulle mikä vitonen vai? No. Mulle tuli paari. Mulla tuli kaksi päälle. Ja joo, eli nollissa lähtee. Joo, mä kaksi päälle, sä oot nolla. Noniin. Okay. Sitten vaan saa suorittaa. Vähän mä saan olla tyytyväinen, jos mä saan noin pitkälle. Vähän oli kyllä leveä, mutta ei se mitään. Se on niinku väylällä, niin vielä on birdie chance. Tuo on vakaa. Se ettei koko ajan annukasta sitä melkein. No niin, sä oot tuolla jossain varmaan mörrimökyn alueella. Eikä kauhean kauhean. Mä luulen, että sä oot tuolla aika... Pidemmällä kuin sun. Kato, pidempi kuin... Näin. Sä oot spin doctor, niin sä heität aina pidemmälle. Huonollakin heitolla pidemmälle. Kyllä, kyllä. Se oli aika huono heitto. Oi, vielä osu tuo. Ei mitään. Nyt on koko maailma auki. Kyllä. Ja käännäkään. Se vaan vääntää kummalle. Ei voi mitään. Ei siis kasi putti, joo, olisiko? Joo. Millähän heittäisi tähän? Vaikea valita kyllä joo. Kyllä tästä voisi heittää sisään. Menee, ei, vajaa kuin mikä. No
No, mutta aika hyvä heitto oli mun mielestä. Se oli hyvä huono seitoks. Lopputulos oli hyvä. Se on totta. Se usein ratkaisee tässä pelissä kyllä tuo. Noin. Ja pysyikin vielä. Hyvä. Se on hyvä. Puttasin Rockilla 10 vuotta sitten varmaan sen pari kautta. Mä puttasin pursi. Oli aina mulla. Aina okay. Pursi kädessä. No niin. Mut sulla on ollut hyvää puttia tänään toisin kuin mulla. No verrattuna mun puttiin, ne on kyllä ollut hyvä. Et mä vedin paarin. No niin. Ja homma jatkuu. Heitäks se normaalisti sit? Joo, kyllä. Okei. Okay. Aina. Näytä. Kato näin. Tähtää tuohon ekaan puuhun. Mm. Nyt on vähän tiukka. Se on auki. Ei oo. Todellakin on. Eikä oo. Aa, sattuu sukkuu. Se ei todellakaan auki. Iai. Ei tätä voi heittää. Se on se kiva juttu. Niin. No onpa vaikeeta. No, oli se aika pitkä silti. No se oli pitkä kyllä joo. Sitä se ei oo, no en sano mitään. Tästä voisi vaikka tähtää kohti koria seuraavaksi. Kohti kuvaajaa päähän. Eiku hei! Sori, mä unohin taas. Mä en siis... Tää oli ihan... Mä en... Tyyppi ottaa harjoitusta. Eiku siis... Mä en vaan tajuu. Mun pitää putata titto tällä... Sori. Anteeksi, mä en heitä sisään tätä. Mä... Heitä vaan. En heitä, en mä saa tätä. Hani, ei vitsi, en mä vaan totu tuohon mitenkään. Joo. Noin. Sehän puttaa hyvin. Silti vaan kolmas. Puttaa hyvin. Mietin, kun ei PDK:n kisaa, niin sit... Mut tunnetaan hyvästä putista. Ei, mutta siis pitkästä aikaa käytä puttaa Rockille. Sitten. Siitä vaan. Se on vajaa. Ihan vajaa. Niinku... No. Kyllä ehkä on vastainen, kyllä. No joo, mä lähetin ihan vajaksi. Nyt on kyllä taas joutuu runtaa Rockin. Miten tää on pitkä? 94. 94. Miks mä hätin noin vajaksi? Voi. Se on varmaan muuten... Tulee takaisin, saat melkein nostavauksi. Pitkä. Se on... Oho, nyt muuten. Miks pitkäksi? Se meni koko ajan OB yli. Käynyt missään vaiheessa sisällä. Mä lähden hakemaan sitä munkia. Mä lähden Atlaks. Oten joku 105 metrinä. Rocky Hysse vastuulle. Joo. Pitkä heitto, mutta ei sillä tee mitään. No se oli kyllä pitkä heitto. Mutta sillä ei tässä kyllä tee. Ei peidä, on vaan tarpeen. Ei tee mitään. Oi, ai. Se on vähän autti. Hyvä, heitäks se vielä sillä sun drive? Ei vittu. Mä en todellakaan seistaa. Siis kaikki nyt kiekot vaan pois mun kädestä. Ainakin on niinku toistettavaa tää mun surkee puttaus. Hei, nyt. Yhden kiekon kisen jätkä heittää kokea putteria driveriin. Mä oon pahoilla, niin, mutta mun pää ei vaan niinku anna. Ja. Siis mä en vaan niinku pysty jotenkin. Mä oon niinku... Does not compute. Ei siis, pää ei tottele. mä putataan putteria. Mutta on ihan sama putti kaksi peräkkäin. Että... Kyllä, se on ihan sama puttaaks driveri vai putteri. Se muuten on. Monesti, siis alle kympistä on ihan sama, millä sä puttaa. Niin on. Mä voisin itse ottaa tän Rockin niinku käyttöön. Jos tulee vielä kerran, niin sitten tulee rankkua kyllä. Koska no kyllä. Tää on jo vähän niinku, menee jo vähän niinku läpi sormien.
En mä halua menettää tätä. Pitää vähän miettiä, mitä heittää tällä väylä. Heitä päkkäri. Joo, mutta olen sinne heittänyt tuonne veteen. Pistää kyllä mä en saa tonne asti, mutta ei se mitään. Heitetään kumminkin. Tähän nyt se hydro käteen. Niin. Forella. Hyvä, hei. Ei se mene mitenkään sinne asti. Ei mene. On se ringi. No, on se ringis, okei. Okay. No parempi kuin mä itse luulin. On se ringi. Kato. Seitto. Mä rupean yhden kiekon kisassa. Heittää vetää yhtäkään heittoa. Joo. Mulla on mennyt sinne aika monta spessua kiekkoa jo, että mä en niinku... Mulla on yks sellanen Millennium Quasari, joka oli niinku... Se lensi aina sen 10 metriä pidemmälle kuin mikään muu mun driveri. Okei. Okay. Se oli vaan jotenkin se liiti aivan käsittämättömän hyvin. Ja se on nyt tuo. Se on siellä. Tonne ja tonne. Ja sitten tonne. Mikä saa vaan pikku puttaa? Miksi sä heität se? En mä jaksa täältä asti puttaa. Ah. Kato näin. Nee, mitä hyppyputteja. Kalevi, muista putteri poskärestä. Kali, tossa on tullut kyllä rankkua jo. Kato se ehtra pistää. Yes. Me järjestettiin yhden kiekon kisoja joskus aikoinaan, niinku ihan semmosia, niinku, missä oli kisailmoitus ja sitten oli palkinnot ja kaikkea, jos pelattiin vain yhdellä kiekolla. Tai sitten oli pelkästään putterilla ja sekin oli vaan sille yhdellä kiekolla, piti valita etukäteen. Mä oon heittänyt kerran yhden kiekon kisan Harju Jyväskylässä, heitin ratainkaan sinne miinus 15. Mikä kiekko? Silloin mä käytin vielä zonea, kun sai. Okei. Okay. Nykyään the man kieltää sua heittää muiden kieltä. Kyllä nykyään se on kielletty. No onpa surkea heitto. Ei nyt kauhean kovaa. Mut jäi sisään. Se oli... Noin heitetään huono heitto. En mä tiedä. Se oli nousuappia ihan minne sattuu. Oi. Joo. Korjaako? No sulla oli hyvä heitto sentään. Ei. Ei. Jos tää menee sisään, niin mä vaihdan putteriin rockiksi. Loppukauden. Jos se menee tämä sisään. Menee sisään putteriin, mä vaihdan putteriin rockiksi. No, selvä. Sovittu. Kyllä. Mä vaihdan rockiksi. I wanna see that. Joo. Ei silloin kun mä pelasin parhaimmillaan, mä ottaisin rockilla. Siis mä niinku tikkaan yllättävän paljon puttaa niinku midareilla. Joo. Jotenkin se tuntuu, että siinä rimmissä on jotain sellaista, että se jotenkin helpottaa releaseä. En tiedä, onko se päässä, mutta musta tuntuu, että jotenkin se on helpompi kuin se release niissä. Se on helppo, kun ei tarvitse putota niin kovaa, nää menee pidemmälle. Ja ne liitää paremmin. Niin. Sä otit kakkosen. Se oli aika hyvä ja hieno kakkonen. Sä kun oot pelannut täällä, niin kerro miten tää heitetään. Tästä näin, sormirolleri. Sormirolleri? Okei. Okay. Mulla ei mitään hajua, miten täällä saadaan niinku... Tai sitten fore vaan. Mitään tulosta. Sormirolleri on hyvä. Niin... Mihin alas? No heitä... Vähän niinku... Tuossa tuo kanto näkyy tuossa pystyssä. Tietä pitkin. Mä oon niinku aika lähelle noiden kuusien jälkeen aika suoraan saa heittää. Okay. Se osuu siis aina tohon. Se oli melkein. Mutta se osuu aina tohon, kun heittää rolleri. Aa, no en mä sit heitä. Se on pitkä. Ei oo. Hyvä. Nyt se putilla. Sieltä hydrolla putataan sit, eikö niin? Sormirollari on periaatteessa ihan järkevä tässä. Mutta se osuu mulla aina tohon. No, mä oon kerran heittää sormirollaria ja se ei onnistunut, niin mä oon sen jälkeen lopettanut sen, mutta okay, periaatteessa niin ajatuksena. Ajatuksena se on ihan kiva. On muuten tunnelmaa täällä. Joo, kyllä. Laitaan sisään tää. Kolossa. Tonne ylös ja sieltä. On rookipöntössä.
Ei siis. Paari tässä on ihan hyvä oikeesti. Tällä väylällä. Mä oon ottanut aina kakkosen, mutta tänään voi olla, että tulee paari. Älä sit puttaa pitkäksi ja tosi iso jyrkän. Ei, mä ajattelin puttaa ohi. En mä pitkäksi. Älä puttaa ohi, se on tosi vaikea paikka. Miksi? No mä seiftaan maasta. Ihan hyvä. Vois mun ottaa se haaraputin tohon muuten väliin. Tuos voin olla hyvä. Pikkasen märkä kiekko vaan, ei paljon. Ei paljon. Birdie rate meni pieleen. Se meni kyllä vähän pieleen. Voi. No niin, jäbä ottaa toisen heiton kiinni jo. Mm-hmm. Voin mä tätä heittää tässä ohikin vielä. Mutta... Mä oon kolme päälle, meni saa. Eka bogi. Tässä saatko aika paljon etua tuossa niin. Driverista. No tää on siis, tää on fairway. Vähän ihan eri juttu, ei tää mikä oikea on. Oi. Tää on hyvin huono heitti. Sä voisit vähän enemmän käyttää kättä tälleen. Joo, niin jos... Vedä enemmän sitä kiekkoa. Kato kädellä, näin se vedetään. Näin. Otanko niistä se kiekko, kisa? Niistä se kisa, otetaan vaan. Mä häviän heti. No, lähetät putterilla pidemmällä kuin mä. Olipa kyllä matala. Kyllä on matala. Otaks distanssikin se? No otetaan yksi. Mä heitän distanssen tuolla servolla. Mä en ihan varma millä mä otan. Pitäisikö mun ottaa joku alivakaan raitti? Joo, 6,5 speedi tämmönen. Servo? Joo. Se on ihan se on täysin varma, että mä häviän tän. Mut ei se mitään. Käänsi yli. There's a chance. Sekin kääntää yli. Otetaan vielä. Tää on hauskaa. Tuo oli ihan surkea heitto sitä paitsi. Tää on hauskaa. Otetaan vielä. Mä testaan vielä mun G-star tessua. Joo. Flippaa. No G-star muuten lentää. Niin, mut toikaan ei siis flipannu edes yli. Siis... Annapas mulle sen sun toinen. Joo. Mä aika pitkä mun. Siis... Tuo oli varmaan sitä... Tuo oli niinku... Onks tää siis vakaa vai alivakaa? En mä tiedä, tommonen. En mä oo heittänyt noita. No kokeillaan heittää sit. Kyllä muuten lentää. Ei se niin pitkälle kuin sää lähde läkää. Ei, mutta... Siinä on selvästi aika hyvä glide. Miten sä niinku tolleen lentää? En mä tiedä. No, kokeillaan sitä. Nyt on hyvä. Ei se lennä silti niin pitkälle kuin tuo. Ei, vaikka toi tekee iso S. No, se melkein. Niin. Halo liitää hyvin kyllä. No. Mä tilaan noita G-Star Dessoja nyt kyllä, että oikeesti mun on pakko tilaa noita. Onks nuo täyspainoisia? Tää oli 173. 173, okei. Okay. Sulla on varmaan tota, herra Innovalta, sä saat noita. Tästä vaan aika jyrkkä fore saa olla kyllä. Aika korkea itse asiassa. Mä oon siellä aika lähellä. No, katsellaan kohta. Yes. Hello Wraith, mitä kuuluu täällä. Nyt täällä niinku on mei... No, testasin sitä Jaanin G-Star Dessua. Me ollaan täällä. Jaani hei tosta. Se Severi Savinen heitti silloin. 9 metriä pitempi. Melkein korin tasanteella. Jaani vei kyllä nyt tän distance scapan aika. Koko rundia ei. Mä oon susta aika paljon perässä. Missä sä oot kahdella heitolla? Mä oon kahdella heitolla jossain. Mä oon nostolla. Niin, mä oon täällä. Okei. Lähtikö se hakee?
Joo, aina puolittain sitä yritän tästä. Sä yksi vähälle jäljellä ja mä oon susta nyt pari heittoa, kolme heittoa jäljessä, nyt tämän jälkeen neljä. Hyvä. Tää on parkutti. No niin, vielä voi missään. Ei voi. Voi. Sulla on nykyään roki sit putterina. On. Biistiä mä en kyllä ihan ite viitti ottaa putterina. Sitten tässä rokista kun puttaa, niin tulee sellainen fiilis, että nämä sormet täällä alla, niin heti kun niitä liikuttaa, niin se siirtyy suoraan tuohon kiekkoon. Sitten vaan viimeistä viedään. Nyt mä tähtään. Mä oikeasti yritän tähtää vähän. Tuonne pullat vaan. Mando suoritettu. Se oli niin hieno heitto, että oikein tuntuu hyvältä. Hyvä, että mä tähtäsin. Kansi tähtää. Tuo on se linja, on se vähän matala kumminkin. Mutta siis, no saat putilla. Voi rokilla saada pidemmälle. Noin. Se oli aika hyvä heitto. Ei aika. Oi kyllä hävettää, voi. Ei heitä sisään, vaan heittää ohi. Ja mun pitää käydä ostaa rokiputtereita. Totta. Lisää, että mä saan kunnon putterisetin itselleni. Mm. Rokiputteri, se paras putteri. Niin. Tää on aika kaukaa. Onko tässä voittoputin aineksia? Hydra käteen. Hyvä. Noin. Yksi boki. Kaksi birdia. Se on -1. Se oli kaksi bokia. Kaksi. Tääkin oli boki. Sitten nyt möräältä boki. Ei sitä lasketa, kato. Eli paari. Ihan hyvä. No. Kiitos. Kiitos tästä. Pitkä päivä. Hei, kiva kun katsotte tämän videon. Kiitos Spin Doctorille. Käykää tsekkaa hänen videoitaan, niin kuin varmaan teettekin jo. Arvostan hänen tekosiaan, niin kuin luultavasti toivottavasti te myös. Onko sulla jotain lisättävää tähän loppuun? Tää oli opettavainen rundi. Jouduttiin aika paljon comfort zonin ulkopuolelle. Ensin ne nopat. Joutui heittämään semmosia heittoja, mitä ei tule ikinä heitettyä. Semmosista paikoista, että ei varmasti tulisi ikinä valittua. Ja sitten yhdellä kiekolla, kun joutuu heittämään, niin joutuu todella miettimään, mitä tekee. Ja mä sain uuden putterin. Noniin. Ja loppukausi menee rokilla. Se on win-win. Joo. Milloin kausi loppuu? Ei se loppu koskaan. Hyvä. Jatkuva. Niin just, asia. No niin. Ei muuta kuin hei. Hei. Näemme seuraavan kerran. Kiitos Juuso kuvauksesta ja... Sibbe Disc Golf Parkille kaikista. Kyllä. Vieraanvaraisuudesta. Niinpä, just näin. No niin. Morjens. Nähdään. Ciao.